taitaa mennä sinne Spirituellille. Ei pitää päästä sinne asti ennen kuin tuo sammako hyökkää. Mammakot hyppii päälle. Soul Link. Mun pitää hyppää sängyn puolella, kun huomenna aamut taas duuneen. Oi. Hyvää yötä. Toivottavasti et saanut paineaisia niistä mun alien kuumotuksista. Ehkä tää niinku toimii sitten vähän niinku ne kissavideot, jotka helpottaa sitten vähän jännitystä. Hirvitystä. Hyvää yötä ja mukavaa alkavaa työviikkoa. Saa jännityksellä odottaa, että mihin matkahuollon paikkaan niillä on se toimitus. Mitä sä oot tilannut? Ehkä mä selvisin. Kävi sorvet silmillä nopeasti silloin vaan kurkkimassa. Okei. Hyvä plääni. Hienosti hoidettu. Miten mun pitäis mukaan tonne ylös päästä? Ei. Ei pääse vielä, okei. Okei. Ui, kun se oli kauhean voimakas. Vai oliko se matkahuollon kautta se oleilee? Siis ne oleilleet tulee maaliskuun alussa ne postittaa ne. Jos sä otit sen... Sähän otit sen... Otitko sä tammikuun boksin? Ei vaan siis tilauksen. Otit. Eikö sä sanonut, että sä otit? Tänne ei pääse. Harmi. Oi, nyt mä voin ottaa joku, mikä tää on. Allows you to shoot 3 flames before recharging. Creating a soul link restores... Creating a soul link restores 1 life cell. Oi, tää olisi kyllä aika hyvä. Koska on aika huono. Mutta otetaanko 3 flames before recharging. Mitähän se käytännössä tarkoittaa? Otetaan tää, kun musta tuntuu, että mä en oikein pärjää näille monstereille. Oho! Piu, piu, piu. Mihin ihmettiin mun pitää tästä mennä? Tuonne. Oho. Silti menen siihen iholle koskemaan noihin örkkeihin. Oh! Ei näin. Ja mulla on taas vaan 1 heltti jäljellä. Jännityksellä saa odottaa, että mihin sijaintiin. Mitä meinaat? Että se menisi jonnekin tosi kauas ehkä. Heti oikeesti menee helttiä. Voi mönkä. Tuo oli hyvä. Pitää vähän niinku juosta ohi ja sitten alkaa taistelemaan vastaavasta.
Ja olla menemättä siihen viereen, hengittää niskaan örkeille. Plöps. Plöps. Häipyykö mulla niinku joistakin kohdista nuo save pointit? Onko se aina yhdessä paikassa se save pointti? Totta kai se on. Niin joo. Aivan. Mikä ihmetti tuo on? Kovasti minäkin ootan... Oho. Kovasti minä ootan sitä, että milloin ne minun paketit tulee, koska... Oho. Ei. Koska minun pakettejakaan ei ole näkynyt, niin se olisi ihan hauska, että mä voisin vähän sneak peekata, että mitä siellä on. Mitä siellä on siellä paketissa, niissä oleleissa. Luuttailla iteekin. Ei kannata juosta vihollisen alle, vaan mennä vähän taaksepäin, kun oksaa viholliseen pistää tulipalloja niskaan. Joo. Mitenhän mä tän hoidan? Au! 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 Tää on sarjassamme semmosia kohtia, että mä tämmöisesti toistuvasti mönkään menevässä kohdassa niin Little Big Planetissa rageguittasin. Ja en koskaan enää pelannut sitä. Mene! Ei, miksi mä kuulen ensimmäisestä? Ai kun mulla on vaan yksi. What? Ai niin, tietenkin mulla on vaan yksi heltti. Mä käyn vähän hakkeen täältä monstereita. Onks tää se kohta, missä vaihtuu takaisin kauhupeliin? Ilmeisesti. Ilmeisesti. Ihan selkeästi. Ihan selkeästi. Ota se. Eikö se olikin tuo mun kaveri? Tuolla. Siis mitä? Mä yritin lähteä hakkeen helttiä, niin mulla vaan menee sitä helttiä. No vai niin. Onko tämmöisiä kohtia hirveän... Siis...
Vihanen pizzahaukku. Todellakin. Ei perse. Ahaa. Ai. Mulla on yksi life. Mulla ei enää sitä linkkihommaa. Yes. Nyt. Mikäs tuo? Energy gates were sealed by the spirit of the past. If we collect enough energy cells, they will open a path. Wow! Kävinpä pienellä happihyppelyllä. Lumiset puut on kyllä best. Ne on kyllä tosi hienoja. Helpottuu myöhemmin, kun enemmän hän opeta. Okei. Lumiset puut on kyllä hienoja. Ne on nyt jotenkin tosi hassusti lumisia vielä sillain niinku tosi paljon. Mitä hittoa? Tästä ei ilmeisesti pian mennä tonne. Ei. What? Miten mä pääsen? Wow. Wow. Wow, miten hieno temppu. Enemmän varaa virheisiin, mutta ne jutut on sitten vaikeampia. Oi. Mitä? Mitä? Okei. Noniin. Kiipeä. Ei. Oli hienoa seurata, kun yhdessä pihassa lumisia puita koko puusta tuli kerralla semmonen lumivyöry. Joo, mäkin aina, siis kaikista parasta on, tiedättekö, mä kerron mikä on kaikista parasta silloin, kun puut on lumisia. Meette koivun alle seisomaan ja teette semmosen ninjapotku siihen puuhun. Sieltä puusta tulee ihan hirveästi sitä lunta alas ja sitten voi olla siellä vaan silleen. Se on parasta. Joo, parasta. Pakko käydä siellä, minne ensiksi yritit.
Sokerihumala ihan selvästi. Miten niin? Mutta ei saa nuolastaa vielä, koska nyt mulla ei ole tarpeeksi noita vihreitä boolosseja, että mä selviäisin tästä nyt sitten tästä näin. Kun tähän pitäisi saada checkpointti. Tähän kohti. Niin kuin nyt. Do you see what I see? Ja nyt mulla on yksi life. Yksi life. Ala mennä. Ah. Mitä hittoa? Mitä? Ei. Voi mönkä. Mene. Ei mene. Riittoisa pizza. Täytyy olla. Jos ei ole raivopizzaa, niin huonosti menee. Se on aika iso semmonen pizza kyllä, mutta hyvää. Ehkä se on myös ongelma, koska sitä on hankala pureskella. Koska hankala pureskella, kun se ei ole semmosissa näppärissä palasissa. Ei! Mä haluan tuolta ton vihreän. Mikä on juustosydänpizza? Se on semmonen sydämen muotoinen Lidlistä ostettu juustopizza. Sydämen muotoinen, oikeesti. Mut tässä ei nyt sitten varmaan oo. Oisinpa minä ottanut tämän. Creating a soul link restores one alive. Mutta en. Ah. Huijausta. Hirveä huijari. Mitä ihmettä? Voiko tolleen tehdä? Wow. Somber they found me dormant and still. Voi pökäle, täällä ei oo sitten... Oi, please, antakaa mulle semmonen kristalli. Antakaa mulle kristalli. Älkää, eihän mun tarvi kuolla nyt täällä jotenkin. We told Ori the tale of the misguided wheel.
Eikö tästä voi saada lifea? What? Mitä mä tein? Ori the spirit tree. He must have used the last of his strength to save you. Come now and hear our story. It was the night of the light ceremony. It was our light that she hated. I called out to Ori, but my child never came. Niitä on vaikka minkä näköisiä. Jännä puu. Oh. Onko tää joku pahis? Onko se pöllö? Pöllökamu. Ei, näyttää pelottavalta. Ei tää oo kaveri. Ei, tää on vihainen. Mitä se tekee? Se vei sen mukana. No. Kuro stole sign. It was the end of our days. No. You received the spirit tree's light. He put our fate in our hands. Listen carefully now, for you must understand. Okei, nyt mä kuuntelen. The spirit tree sustained the three elements of light, and in turn they brought balance and kept Nibel safe. The element of waters high atop the Ginsod tree. The element of winds deep within the forlorn ruins. The element of warmth beneath the fires of Mount Horu. To restore Nibel to its former self, we must rekindle their light before it's too late. The first we will find beyond the spider coves atop the tree where the waters once flowed. Okay. Find spirit tree. En hoksannut kattoo, että niin, täältä pitää katsoa 4%. Mitä että? Mitä 4%? What? 4% pokkers. Be careful, Ori. The ground is unstable. Oi vitsi, tuo äkäisempi. Hui, se on äkäinen. What? Mihin mä lähin? Mä lähdin jonnekin jännään paikkaan. What? 4% tuosta alueesta. Niin. Aika kovaa. Paljon me ollaan oltu. Okei, vielä 20 minuuttia voi pelata. No en mä tiedä. Pitäisikö me, kun me päästiin vähän niinku... Hitsi, pitääkö mun... Ei. Eihän mä voi saveettaa. Mun on pakko mennä johonkin, että mä voin saveettaa, niinkö? Onko se save toi sininen molluska? Käy siellä wellissä. Mennään well. Well. Onko tämä well? Save your game. Ah. Jahas. Väärä nappi. Ai. Game saved. Oi, se teki tanssin tuossa. Nyt.
Pitää hypätä kaivoon, että voi pelastautua. Niin mä sain tästä niinku uudet voimat kaikki. Oho, se on aika kaukana. Mä exploraan tätä mappia. Interesting. Onks tää nyt niinku tähän vähän niinku savettanut? Voiko tähän niinku periaatteessa vaikka laittaa, että Guid Game? Mitäs nämä on täällä? Statistics. How much of Nibel Ori already discovered? Okay. Shows how many times Ori respawned at Soul Link. Hienosti. 20 kertaa. Ai vitsi. Ability cells immediately grant Ori an ability point. You can use ability points on the ability tree. Ai mulla voisi olla 33 niinku taskussa. No huhhuh. Aikamoinen. Oi, mutta tää on ihana. Ja mä voin vauhista vaihtaa difficultyakin. Ui jumpe. Ui jumpe. Okei, me tehdään nyt sillä, että tälle illalta pelailuhommelit on tässä. Kello alkaa olla jo hyvästi, niin todellakin jatketaan sekä Alienia että Oria, koska tää Ori on ainakin tosi söpö peli. Mutta Alienia ei välttämättä ensi viikolla, koska mä en tiedä, se alkaa olla jo aika kuumottu, että mä en tiedä, pitäisikö se olla jopa niinku kauhupelityylinen, mutta en tiedä, ehkä sitä voi pienissä osissa pelata. Mulla oli 466 kuolemaa, kun pelasin viimeksi hardilla tämän pelin vuosi sitten. 466, huhhuh. Alien on pelottava. Alien on pelottava, eikö ollutkin? Koska noita läpi. Totta, noitaa vois kans pelata, koska se on nytten niinku... mulla konekin ehkä jaksaa sitä. Mutta koska noita läpi, niin... mä en oo pelannut sitä vielä tällä uudella koneella, että mä en tiedä kuinka hankala se... Mutta pelataan noitakin jossain vaiheessa kyllä. Pelataan noitakin. Mutta striimit jatkuu ensi viikolla keskiviikkona. Silloin on keskiviikko, joten nähdään silloin. Ei lähdetä nyt raidille, koska tässä on näitä systeemejä minulla tässä säädettävänä, niin menkää kattoo mitä meette kattoo. Ja kiitos, että olitte mukana peli-illassa tänään. Ja kiitos giftistä tästä Ori-pelisarjasta giftaajalle, että ihana peli on. Pelaan isolla resolla, että se pyörii hitaampaa. Joo, se on kyllä aika hyvä veto siinä noidassa, totta. Mut hei, nähdään keskiviikkona ja minä nyt syön tämän pizzani loppuun täällä rauhassa ja silleen. Ja pistän pelin pois, en jatka off-stream tätä. Heippa! Heippa, nähdään keskiviikkona. Hei hei!